Heräsin, kaadoin puuron lautaselle, söin, menin töihin, tulin kotiin. Hyvää yötä kaikki kaverit. Puuro oli aamulla kylmää, unohdin laittaa mikron päälle. Mutta sitten tuli kiire bussiin. Loppupäivä normaali. Hyvää yötä kaikki kaverit. Aamulla lumi sitten tuli. Puurohiutaleet pääsi loppumaan. Bussi oli onneksi ajoissa, tai minä pysäkillä etuajassa. Loppupäivä normaali. Hyvää yötä kaikki kaverit. Töistä palatessa kävin kaupassa, ettei puurohiutaleet loppuisi. Hyvää yötä kaikki kaverit. Ai niin, muuten normaali päivä. Puuro paloi pohjaan. Bussi jäi tulematta. Kävelin 12 kilsaa. Töissä ihan normaali päivä. Hyvää yötä kaikki kaverit. Tai no, en minä kyllä enää siellä töissä ole. Heräsin. Lämmitin puuron mikrossa. Kaadoin sen lautaselle. Heitin puurolautasen seinään. Aika rohea jälki siitä jäi. Vedin mikronjohdon irti ja heitin mikronkin seinään. Olisin huutanut, että nyt riitti, mutta kun ei ollut ketään kuuntelemassa ja täällä on niin paksut seinätkin. Menin bussipysäkille. Ajattelin, että hyppään bussin alle. Näillä liukkailla ne ei ehdi jarruttaa. Muuten ihan normaali päivä. Hyvää yötä kaikki kaverit.